Tervetuloa kaikille Thinking Portfolion webinaariin teemalla tekoälyn hyödyt projektisalkujohtamisessa ja vähän niin kuin tietoturvasta tehokkuuteen näkökulmana. Eli puhuttaisiin vähän laajemminkin kuin ihan pelkästään tekoälyn käyttämisestä, vaan siitä, että mitä kaikkea on syytä ottaa huomioon, vähän ajatuksia ja kokemuksia, mitä meille on tästä aiheesta tullut. Ja tosiaan Esa Toivonen ja käyn teidän kanssa tässä hetken läpi tekoälyn hyötyjä. Lyhyesti vielä Digiportfoliosta, hyvin lyhyesti. Eli Digiportfolio tarjoaa salkkuhallinnan alustaa, jossa on erilaisia salkkumalleja. Projektisalkku on tämän päivän yhtenä esimerkkinä, mutta siellä on noin 40 muuta salkkumallia. Ja esimerkiksi tekoälyn näkökulmasta tekee tämän tosi mielenkiintoiseksi Thinkingportfolion kannalta, koska pystytään hyvin monista eri salkuista tuomaan sitten esimerkiksi tekoälynkin analyysiin asioita nyt ja tulevaisuudessa. Ja se laajentaa sitä näkökulmaa, eli pelkästään ei tarvitse rajautua projekteihin ja projektisalkun tietomallin asioihin, kun tekoälyä pohditaan. Vielä lyhyesti, eli tosiaan toimiala riippumattomasti, hyvin integroituna, yli 800 liittymää eri taustajärjestelmiin, joka tekee siitä hyvin muuhun toimintaan kytkeytyvän ja helppokäyttöisesti ja nopeasti käyttöön ottava, ennen kaikkea mukautuu asiakkaan tietomalliin ja toimintatapoihin, ja se on sitten tärkeä ja kiinnostava asia tekoälyn kannalta, kun puhutaan tietomalleista, niin vielä super mielenkiintoista, eli silloin se tietomallikin voi joustaa sen ja organisaation asiakkaan tarpeen mukaan, jolloin se sitten näkyy myös siinä tekoälyn hyödyntämisessä. Tosiaan itsenäinen sovellus tuotetaan Private Cloudina Suomesta. Ja ketterästi kehitetään noin 150 kertaa vuodessa tulevuus versio tästä meidän alustasta, ja sillä on laaja käyttäjäkunta ympäri maailmaa. Sitten tähän meidän teemaan, eli tekoälyhyödyt ja projektisalkun johtaminen, ja tässä vähän näiden otsikoiden kautta, eli se, että miten varmistutaan tietoturvallisesta käytöstä, miten hyödyntää esimerkiksi ideoiden projektiehdotuksen analysoinnissa ja priorisoinnissa, toimintatapojen kuvauksessa, ohjeistuksessa, mitä tulisi huomioida, erilaisia käytännön tapoja viedä tietoa tekoälystä analyysiin, ja sitten kiintoisina näkökulmina tekoäly tukemassa resurssisuunnittelua ja kyvykkyyden hallintaa, ja sitten miten tuoda erilaisia ja tuottaa erilaisia analyysejä, indikaattoriehdotuksia projektisalkkuun ja miten ottaa mukaan loppu- ja jälkiarviointi, loppuraportointi jälkiarviointiin, ja miten ottaa ja tukea ulkoista sisäistä viestintää tekoälyn avulla. Jos lähdetään tästä ensimmäisestä liikkeelle, ja tämä on äärimmäisen tärkeä juttu, eli se, miten me varmistetaan, että nyt puhutaan projektisalkusta, että sen tietoturvallinen niin kuin ikään kuin tekoälyn hyödyntäminen tehdään huomioiden nämä tutut asiat, eli henkilötiedot, liikesalaisuudet, tuotemerkit, että nämä ei pääse vaarantumaan. Ja kaikki varmasti lähtee siitä masterdata, siitä tietomallista, ja siitä kysymyksestä, että kuinka me se luottamuksellinen tieto, joka siellä meidän projektisalkussa on, tunnistetaan, luokitellaan, ehkäpä vähän segmentoidaan, luvitetaan, tietyin osin salataan ja ehkä anonymoidaan sillä tavalla, että me pystytään tekoälyä hyödyntämään, kuitenkin ymmärtäen, että meillä on paljon tietomalleissa tietoa, jota me ei sitten lopulta voida sinne tekoälyn maailmaan viedä. Ja tässä sitten keskeistä on, että tätä kun tietomallia tehdään, niin
johon tekoäly otetaan sitten tueksi, niin huomioidaan nämä taustat. Ja aika tyypillistä on se, että tietomallit salkuissa niin ei ole lähtökohtaisesti rakentunut tähän tekoälyn maailmaan, eli että sitä ei odotettu semmoiseksi lähtökohdaksi. Eli tekoäly on tullut tässä nyt muutamien vuosien aikana nopeasti tarjolle ja sitä innokkaasti hyödynnetään, mutta yhä se meidän tietomalliajattelu lähtee sieltä ehkä niistä askelista sitten, jossa tavallaan me enemmän rajattiin käyttöoikeuksin ja erilaisilla valtuutuksilla päästiin henkilöitä käsittelemään tietoa, mutta nyt tekoälyn mukanaan tuoma näkökulma, niin täytyy ottaa siellä huomioon. Ja tämä näkökulma siitä, että annetaan esimerkiksi jonkinlaista roolipohjaista käyttöoikeusta siihen tietoosaan, mistä tekoälylle otetaan sitten otoksia, jotka viedään salkusta ulos ja sitä kautta sitten sinne kuhunkin tekoälyratkaisuun, mitä sitten asiakaskohtaisesti on käytössä. Copilotit, GPT:t on sellaisia tietysti tuttuja kaikille, niin tässä kohdassa, kun teemme tavallaan sitten sieltä tietyn otoksen ja viemme sen sitten eteenpäin tekoälyn niin kuin analyysiin, niin siinä kohdassahan päästään nyt siihen tietomalliin sitten enemmän tarttumaan ja poistamaan siellä olevia asioita niin, että me saadaan se arkaluonteiset asiat sieltä otettua pois. Mutta se, että miten tämä tapahtuu ja millä prosessilla se tehdään ja miten se päätös siitä, että mitä tietoa siirretään ja muuta tehdään, niin vie meidät siihen kysymykseen juuri, että kuka on esimerkiksi sen meidän projektisalkun datamallin omistaja. Ja on paljon puhuttu tämmöisestä niin kuin projektisalkun omistajasta, ja nyt tässä tekoälyasian yhteydessä tämä vielä on keskeisempi asia, koska ymmärretään, että nyt se tietomalli, mikä siellä on, niin se on ollut tämän salkun omistajan tyypillisesti omistama asia, se rakenne, ei sinänsä ne projektit tai se sisältö, vaan se rakenne, niin nyt tämä tietomallin tai salkun omistajan tulee tämmöinen uusi rooli ottaa huomioon, että miten tekoäly on asioissa mukana. Tässä lueteltu erilaisia asioita. Nostan tuot vielä auditoinnin ja tämmöisen kysymyksen, eli se, että sitten kun näitä asioita rakennetaan ja tehdään niihin tiettyjä guidelineja, niin ne vaatii myös sitten auditointia sille, että mitkä ne meidän toimintatavat on ja miten se tekoäly ja mihin kaikkeen tietoon se sitten pääsee ja onhan se varmasti kontrolloitua ja muuta. Ja eli voisi ajatella myös tekoälyn kannalta tällaista lähestymistapaa, että voisi määrä välein kohdentaa niihin aineistoihin, mitä tekoäly käsitellään, niin auditointia. Ja nostinkin tuohon esimerkiksi Isakalta löytyy tämmöinen tekoälyn auditoinnin guideline ja white paperi, joka on verkossa haettavilla tuolla hakusanalla vaikka Isaka Auditing Artificial Intelligence ja löytää itse asiassa auditointinäkökulmaan, niin valmiita kontrolleja. Eli kun puhutaan tekoälykontrolleista, ennakovista, havaitsevista, korjaavista kontrolleista, niin tässä olisi heti semmoinen oikopolku tällaiseen aineistoon. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Seuraava teema on, miten hyödyntää tekoälyä ideoinnin ja ehdotusten analyysissä ja priorisoinnissa. No, perinteisestihän tämmöinen ideoiden synnyttäminen ja niistä oikeiden projektiehdokkaiden valitseminen niin on tämmöinen idea generation, idea scoring ja project proposal prosessi. Eli me evaluoidaan hyviä ideoita. Ensin niitä generoidaan, sitten me niitä evaluoidaan ja sitten me tehdään niistä valintoja. Ja nyt miten tekoäly voi tukea esimerkiksi tätä prosessia? Sehän voi auttaa helpostikin sille esittämällä kysymyksiä että erilaisista aiheista, että kerro johonkin liittyviä mahdollisuuksia, uhkia, näkökulmia. Ja me voidaan auttaa generoimaan ideoita, jotka voidaan sitten ihmispäätöksellä valita, että nämä
nämä valitaan sitten pisteytettäväksi. Ja nyt kun me siirrytään siihen pisteytysvaiheeseen, eli tähän scoring-vaiheeseen ideaprosessissa, niin tekoäly voi tukea meitä aika laajojen aineistojen valituilla vertailtavilla tekijöillä pisteytystä tai skoorausta. Eli voitaisiin esittää, antaa tekoälylle kuvattu, generoitu idea ja pyytää sitä tietyillä kriteereillä arvioimaan tiettyjä ideoita keskenään ja poimimaan niistä meille sitten ehdokkaita. Ja tämä veisi meitä sitten tässä idea- ja projektiehdotusprosessissa niin 6 steppiin, että tuo uutta näkökulmaa, ihminen sen kuitenkin päättää, tuo uutta näkökulmaa, ehkä laajempaa niin kuin taustatusta ja voidaan saada erilaista tutkimusta tai trendiä tai taustaa sinne vielä sen idean generoinnin taustalle ja sitten parantaa vielä sitä ideoinnin laatua ja ulottuvuutta. Tuossa oli vielä maininta tuosta, miten opettaa tekoälylle organisaation salkunhallinnan toimintatapoja. Ja suositushan on, että projektisalkkuun tehdään tämmöinen procedures and guidelines, toimintatavat sille, mitä salkun eri vaiheissa, erilaisissa tietosisällöissä, erilaisissa toiminnoissa, päätöksissä, muussa toimitaan, ketä tekee, minkä päätöksen, mitä ylläpidetään, miksi siellä on nämä procedures and guidelines. Ja nyt tekoälyt mahdollistaa sen, että mehän voidaan viedä tämä meidän procedures and guidelines -dokumentti edellistä kalvoa muistaen, eli että poistetaan sieltä meidän ehkä liikesalaisuuksiin, tuotemerkkeihin, henkilötietoihin viittauksia niin, että me voidaan antaa tekoälylle lähtökohdassa esimerkiksi, että mitkä on meidän periaatteet, millä me tehdään ideoiden generointia tai tätä skoorausta, ja tekoäly silloin hyödyntää sitä meidän organisaation omaa guidelinea. Esimerkiksi, onko pisteytys 1-5, 1-15, onko erilaisia niin kuin skaaloja, tähtiä, relevanssia, strategista kytkentää. Me pystytään tämä ikään kuin antaa lähtötiedoksi ja sitten alkaa syöttää näitä, esimerkiksi ChatGPT:ssä, niin syöttämään näitä meidän ideoita analyysiin ja pyytää tämän kyseisen toimintatavan kautta analysoida ja antaa pisteytys. Tässä näkymässä on pari havainnekuvaa. Tässä on tuommoinen pipeline, suppilo siitä, to be evaluated ja miten se etenee sitten tuonne projektisalkkuun. Sitten on yksi näkymä tässä alapuolella, joka on ideasalkkunäkymä, jossa on tämmöisiä fiktiivisiä ja ne ideoita, ja näistä nyt sitten on otettu käytännön esimerkki, eli siellä on tässä poimittu tämmöinen kuin Space Wind hyödyntää avaruustuulta tai muodostaa, luoda synteettistä insuliinia. Molemmat kuulostaisivat aika jännittäviltä ideoita, jos ne olisivat mahdollisia, ja nyt tässä esimerkissä sitten, mitä on sitten halunnut tässä esittää, niin miten käytännössä toimitaan. Otetaan salkusta, molemmista ideoista, niiden ideakortit, ideakirjat, ideakuvaukset ja tätä Procedures and Guidelines -alkuopastusta varten annetaan nämä 2 kuvausta huomioiden se meidän pidättyminen tietyllä tavalla salaisuuksista ja tietoturvan mielessä henkilötiedoista, eli vähän tietyllä tavalla salaten osa siitä tiedosta tai muuttaen niin, että sitä ei pysty meihin yhdistämään tai siihen varsinaiseen lopulliseen ideaan, ja sitten pyydetään tekoälyltä analyysiä. Tässä siis avaruustuulen ja insuliinin analysointi ja tämmöinen tavallaan priorisointisuositus sitten tekoälyltä, että pyydetty vertailemaan synteettistä insuliinia ja tätä avaruustuulen hyödyntämistä. Ja tämä tuo meille aika nopeasti sitten tämmöisen niin kuin rakenteellisen niin kuin lähtökohdan, että mitkä on ne hyödyt, mikä on se strateginen kytkentä, onko tässä syntyvää prosessien parantumista, joka tarkoittaisi monistettavuutta sitten tietyn tavoin ja luoko se kilpailuetua, tämmöisiä kysymyksiä. Ja tämä analyysi nyt näiltä pohjalta, kun oli annettu se guideline, annettu nämä 2 vaihtoehtoa, niin me saadaan ehdotus, että insuliiniproutsi olisi niin kuin näistä
nopeamman ja konkreettisemman pääoman tuoton, sijoitetun pääoman tuoton niin kuin kannalta tämän hetken riskeillä, niin, ja terveydenhuollon strategisilla tavoitteilla näyttäisi, että tämä olisi se niin kuin to go. Ja tätä voisi käyttää lähtökohtana syöttämällä useita näitä ehdotuksia, niitä guidelineja vastaan, tai sitten vertailla ihan yhtä tällaista, tai tuolla vaikka kysyä 10 ideasta, että mitkä näistä olisi yhdistettävissä toisiinsa, jotta saataisiin vahvempi business case. Eli hyödynnetään sitä rakenteellista tietoa, mikä meillä siellä on. No sitten on, miten ne ennustaa eri ideoiden ja projektien mahdollisia niin kuin lopputuloksia ja vaikutuksia. No tämähän se jännittävä on, mutta jälleen kerran tekoäly pystyy meitä siinä tukemaan. Ja nyt kun meillä on siitä tiedosta, siinä näistä ideoista ja projektiehdotuksista kuvausta, niin nyt me voidaan niin kuin kysyä, että jos näistä kahdesta se insuliini olisi ollut se way to go, niin arvioipa sen, että kuinka lupaavalta se näyttää, mikä on sen menestyksen kannalta niin kuin todennäköistä. Ja jotta saadaan vielä lisää näkemystä sen pohjalle, ei se, että tämä olisi oikea valinta näistä kahdesta, mutta että mikä ovat tämän mahdollisuudet sitten menestyä. Ja tässä on niin kuin esimerkki, mikä me hyvin nopeasti tässä tapauksessa ChatGPT:stä saadaan vertailua varten. Ja tässä hyvin tärkeänä osanahan on koko ajan tämä tiedon rakenteellisuus. Ja siinä mielessä salkunhallinta on ihan superjännittävä tämän tekoälyn niin kuin lähtödatana, koska se on aina rakenteellista, hyvin pitkälle sellaista vertailtavaa ja antaa lähtökohtia, koska salkunhallinnan lähtökohta on priorisointi, yhdenmukaista asioita, tuottoriski, panossuhdetta ja muodostaa niistä lähtökohtia, niin nyt myös tekoälyn kannalta me saadaan hyvin laadukasta ja kiinnostavaa vertailudataa sinne. Mutta tosiaan näin tätä prosessia voisi jatkaa, että sitten valitusta kysytään sen jälkeen, että miten se voitaisiin sitten viedä, tai mikä on todennäköisesti viedä sitten ja onnistua viedä se eteenpäin. Sitten miten huomioida tekoälyä toimintatapojen kuvauksissa ja ohjeistuksessa? No, taas näitä oikopolkuja. Nyt on iso standardi 42001, joka on tällainen nyt ensimmäinen standardi tälle tekoälyn hallintajärjestelmälle. Ja kaunista, eli että me ei tarvitse keksiä kaikkea, miten meidän tätä tekoälymaailmaa tulisi hallita, tuoda sinne erilaisia kontrolleja ja vastuita, vaan että me voitaisiin ottaa tämmöinen viitekehys. Ja tiedän ainakin, että DNV jo sertifioi tätä. Ja tämä voisi olla yksi kysymys kanssa, että jos me ollaan toimialalla tai me asetetaan itsellemme kehittämisen roadmappia tekoälyn hyödyntämiselle, niin missä kohdassa me ollaan vaiheessa, että meillä on ne procedures and guidelines, missä kohdassa meillä on niin kuin rakenteellinen tieto ja sen niin kuin sisällöt määritelty ja missä kohtaa me ollaan vaiheessa, että me tehdään päätös, että minkä tyyppisillä kontrolleilla ja prosesseilla tätä johdetaan, miten me sitä auditoidaan, ennakoivat, havaitsevat, korjaavat kontrollit. Sitten se, että mikä on tämän koko ikään kuin hallintajärjestelmän merkitys. Ja tässä voi sitten olla muutama vuosi, kun sitten voi asettaa itselleen semmoisen roadmap-tavoitteen, että esimerkiksi, jos se nyt ihan heti sertifioiduta, mutta noudatamme esimerkiksi tietyn, vaikka tämän 42-tonnisen niin kuin hallintajärjestelmän periaatteita. Ja näillä haetaan vähän semmoista toki sitä luotettavuutta siihen, läpinäkyvyyttä, tuodaan vastuullisuutta siihen mukaan, eettisyyttä mukaan. Nämähän on kysymyksiä, jotka usein tekoälymaailmaan liittyy ja tuomalla sitten ikään kuin tämmöisen hallintajärjestelmän, niin me saadaan myös niin kuin vastauksia siihen, että me ollaan otettu näitä asioita huomioon. Laatujärjestelmät ei takaa sitä, ja tämmöiset hallintajärjestelmät, että sieltä oikeita päätöksiä tulisi, tai että me seurataan oikeita asioita, tai että me yleensä siis toiminnassamme niin kuin lähtökohtaisesti sen vuoksi menestyttäisiin, vaan että se tuo meille sitä toimintatapaa ja rakennetta, hallintamallia, jota me voidaan sitten jatkuvasti parantaa. Tämä kannattaa tsekata.
Sitten tietoturvakysymyksiä vielä, eli kun tekoälyhän nyt liittyy, sehän on aina niin kuin tiedolla johtamista, ja yleensä johtaa siihen, että harvoihin järjestelmiin itsensä rakennetaan sisälle tekoälyjä, vaan se tekoälykehitystä seurataan ja hyödynnetään eri tekoälyjen eri toimialoille, eri tarkoituksiin, mahdollisuuksia, jolloin me mennään siihen tilanteeseen, että hyvin usein ollaan siirtämässä tietoa paikasta toiseen. Eli siirtämästä jo sieltä meidän masterdatasta, meidän omasta tietomallista tietoa johonkin sijaintiin, missä tekoäly on. Se voi olla sisäinen niin kuin käyttöön otettu järjestelmäkokonaisuus, jollain konsortiolla käyttöön otettu järjestelmäkokonaisuus, tai sitten näitä erillisiä kaupallisia ja avoimia niin kuin tekoälytoimijoita, johon voidaan sit sitä tietoa viedä. Mutta tietoa ollaan silloin siirtämässä. Ja silloin tulee näitä vastuita, mitkä meidän täytyy huomioida. Meidän pitää salata sitä tietoa, meidän pitää tehdä turvallista tiedon siirtoa, meidän pitää valvoa sitä meidän tiedon käsittelyä. Meidän pitää olla tärkeä huomio siinä, että syntyykö siellä henkilötiedon käsittelyyn liittyviä asioita, jotka tarkoittaisi, että me ollaan niin kuin tiettyjen henkilötietojen käsittelysopimusten äärellä, että tuleeko se sinusta niin kuin juridista näkökulmaa mukaan. Ja sitten se, että pystytäänkö me tiettyjä tietoja sieltä peittämään, salaamaan arkaluontoisen tiedon osilta, jolla me saataisiin sitten näitä tekoälyn hyötyjä kuitenkin otettua, mutta on sitten pystytty tietyt asiat pitämään niin kuin ei-tunnistettavissa. Ja audit-trailithän on todella tärkeitä, erilaiset logit sille, että on toimittu oikein. Eli heti jos halutaan näissä hallintajärjestelmissä päästä pidemmälle, meillä pitää olla sitä auditoitavuutta. Eli niitä ennakoivia ja havaitsevia kontrolleja, että me voidaan katsoa, että onko näin tapahtunut, mihin se on siirtynyt, mihin se päätelmä perustuu ja näin päin pois. Ja lopulta tämmöinen audit-traili on aika keskeinen osa sitten myös niitä päätöksenteon niin kuin analyysejä, että jos me otetaan tietty lähtökohta, tietty analyysi pohjaksi, mikä me nähdään, että sen merkitys on iso ja me halutaan vielä niin kuin validoida sitä, että mitä tähän liittyy, niin Nämä jäljitettävyydet tulee sitten siinä mukaan. Mutta tietoa siirretään aina, protokollat oltava kunnossa, tietoturva oltava kunnossa ja pääsyn hallinta kunnossa, että meille ei synny tämmöistä data leak-riskiä, koska siitä on se tietoa jalostava ja käsittelevä taho sitten kuitenkin vastuussa, että siitä ei saa näitä tekoälytoimijoita vastuuseen, jos sinne lipsahtaa vahingossa koko oma tuotekehityssalkku ja se on sinne sitten joutunut sellaiseen paikkaan, mistä sitten ei varmaan mahdollista sellaista pois saada, jolloin nämä kontrollit on oltava kunnossa. No sitten, miten tekoäly tukisi projektien resurssisuunnittelua ja kyvykkyyksien hallintaa? Mielenkiintoinen asia. Resurssointi on tällä hetkellä ja varmasti tulevaisuudessa yksi keskeisempiä juttuja. Tuottopanosriskisuhde, missä se panos tänä päivänä on muutakin kuin euroja, vaan se on niitä henkilöresursseja ja osaamista. Mihin me se kohdistetaan? Mistä me saadaan niin kuin paras loputulos ja hyöty, kun resurssi on oikein kohdennettu. Eli se priorisoinnin tulokulma ja eräänlainen optimointi myös siinä, että tehdään tiettyjä asioita. Historian valo voidaan ottaa mukaan ja sen mukaan sitten päätellä, että mihin asiat voisi johtaa. Syntyykö ylikuormituksia, aliresurssointeja, jotka on niin kuin yhtä vaarallisia. Toinen on ylikuormaa laaturiski ja aliresurssointi, joko laaturiskin lähtö tai sitten tietysti tilanteessa voi olla juuri syy sitten jonkun asian myöhästymiselle tai muulle. Ja sitten osaamisen kohdentaminen ja se, että resurssoinnissa alettaisiin enemmän puhua siitä kyvykkyydestä, mikä se resurssi on, eikä niin, että se on vain 7,5 tuntia aikaa, jota me kohdennetaan henkilöinä, vaan niiden takana on sitä kokemusta. Ja eli ihmisten taitoja ja mahdollisia sertifikaatteja ja tämmöisiä pätevyystaustoja
No, tässä on esimerkki, kiinnostava asia, eli jälleen kerran tekoälyn näkökulmaa tässä vasemmalla puolella, oikealla puolella, miltä nämä asiat näyttää salkussa. Ja tässä on tämmöisiä esimerkkejä, on tämmöisiä niin kuin roolipankkeja. Tässä on niin kuin hyvä huomio siinä, että näin me ollaan päästy eroon siitä henkilötiedosta. Me puhutaankin niin kuin rooleista tai resurssipuuleista ja vastaavista. Ja me ollaan tässä sitten, tarkastellaan resurssikäyttöä, kapasiteettia, käytössä olevaa, vapaan olevaa resurssia, suunniteltua resurssia, kapasiteetin käyttöä ja tietyillä aikajaksoilla. Ja sitten oikean puolen tiedot on käytännössä ihan cut and pasteinä siirretty muotoon, mistä ne on voitu sitten viedä tekoälyn analyysiin, ja sen pohjalta on voitu sitten luoda ikään kuin roolilla resurssipäällikkö. Olet resurssipäällikkö, tee analyysi ja ennuste rooli- ja kyvykkyyspohjaiseen resurssi niin kuin tilanteeseen ja laadi siitä raportti, jolloin me saadaan, koska tieto on rakenteellista, tässä tapauksessa on päästy tähän roolipohjaiseen näkökulmaan, saatu vietyä pois se henkilötiedon niin kuin haavoittuvuus, mutta kuitenkin saadaan niin kuin arvokas tietoa siitä, että miten nämä resurssit on niin kuin käytetty. Ja taaskaan ei ole viety sitä, että mikä olisi esimerkiksi joku yksittäinen projekti tai joku muu meidän liikesalaisuus. Voisi olla hyvin sellainen asia, mitä voisi tällaisessa tekoälyharjoitteessa niin kuin hyödyntää. Eli on mallintamalla oikean tyyppistä asiaa ja tietomallia, niin pystytään saamaan paljon erilaista näkökulmaa, joka sitten auttaa päätöksenteossa. Eli tässä esimerkkinä, että miten resurssipäällikön roolista, kun tekoäly pohtisi roolia kyvykkyyspohjasta raporttia, ja tässä sitten antanut siitä erilaisia näkemyksiä, että miten näissä erilaisissa rooleissa niin tilanne, nykyinen tilanne näyttää, mikä on ennuste tulevaan ja mitkä on sitten suositukset. Ja jälleen kerran ihminen päättää, mutta saa hyvin nopeasti tämmöisen lähtötiedon käyttöönsä. Kyllä, eli miten tämä resurssisuunnittelun kyvykkyyden hallinnan osaksi tulee mukaan, eli tukemaan priorisointia ja tavallaan tukemaan sitä tehokkuutta ja tuo ikään kuin siihen, jos sanoisi näin, että sillä välttämättä ei ole sellaista niin kuin tunnepohjaa siihen, vaan se lähtee sitä tarkastelemaan niin kuin fact-based. Ja tämä voi olla mielenkiintoista analyysiä tehdä, että miten niin kuin fact-based niin kuin resource planning ja niin kuin tämmöinen kyvykkyys ja tavallaan se meidän niin kuin resurssitarve toteutuu. Ja sitten totta kai me tiedetään näistä henkilöstä ja osaamista paljon syvällisemmin, niin me voidaan sitten käyttää sitä siinä lopullisen päätöksen lähtökohtana. Sitten miten tuoda ja pohtia tämmöisiä niin kuin indikaattoreita, ja jotka voisi niin kuin liittyä siihen meidän toimintaan, mitä tekoäly voisi auttaa tässä. Ja tähän tein tämmöisen pienen kokeilun, että otettiin tuolta tietomalli meidän yhdestä projektisalkku demon tietomalli ja lähdettiin katsoa, että minkälaisia indikaattoreita se voisi synnyttää. Ja otettiin siihen vielä näkökulmaksi tämä äsken puhuttu resurssisuunnittelu. Tämä on aina monesta keskustelua. Mitkä ne voisivat olla ne mittarit tai ne indikaattorit tai KPIt ja OKRt ja että mitä ne voisivat kaikki olla? Mikä on niin kuin semmoinen? No nehän on kaikilla toki sen tavoite lähtöisiä. Meidän pitää seuraa sitä, mitkä on ne meidän strategiset tavoitteet, mitkä edellytykset, critical success factorit meidän pitää olla ja key goalit, ja sieltähän ne muodostuu ne meidän mittarit. No, nyt kun meillä on tietomalli, missä meillä on tämä resurssisuunnittelu tässä esimerkissä, niin me pystytään kurkistamaan, että no minkälaisia resurssisuunnittelu ja kyvykkyyden hallintaan liittyviä mittareita tekoäly voisi meille ehdottaa meidän resurssisuunnittelun tueksi. Ja täältä saadaan kapasiteetin erilaiset käyttöasteet, ennustetarkkuus,
erilaiset niin kuin allokoinnin tehokkuudet, vaihtuvuusasteet, tyytyväisyysindeksit ja allokointiasteet. Saatetaan löytää niin kuin nopeastikin sitten semmoisia niin kuin jännittäviä tavallaan uusia mittareita, jotka saattaisi toimia meidän esimerkiksi meidän resurssisuunnittelu- ja kyvykkyyden hallinnan toiminnan mittaamisen ja tavoiteasentannan tukena ja kytkeä näitä toisiinsa. Eli ihan ikään kuin tämmöisen uusi näkökulma siihen koko meidän resurssointiin ja niihin meidän resurssipuuleihin ja muihin, että mikä on meidän vaikka roolikohtainen tyytyväisyysindeksi. Tavoitellaanko me tietyn tyyppistä resurssien vaihtuvuutta tai kiertoa? Mikä on meidän ennustetarkkuus? Täytyy sanoa, että paljon tulee niin kuin tietoa, sitten täytyy miettiä, että mikä on näissä niin kuin sillä tavalla relevanttia, että tuottaa arvon. Mutta niihin kysymyksiin, mitä mekin hyvin usein kuullaan, että mitä ne mittarit voisi olla, niin vastauksia voi löytyä sitten myös tekoälyavusteisesti. No sitten miten loppuraportoinnissa ja jälkiarvioinnissa, niin miten me voitaisiin tuoda tekoälyn näkökulmaa mukaan? Miksi korostan tätä? Niin on se, tuohon pari tutkimusta halusin nostaa taustalle, eli loppuraportointi ja tämmöinen jälkiarviointi, final report, post-valuation, on projekti-ilmiössä ja projektijohtamisessa, alkuhallinnassa se alue, missä jollain tavalla se on siellä sillä tavalla, final report syntyy tietysti vielä projektipäällikön toimesta ja sitten post-valuation jälkiarviointi, siinä on jo projektiorganisaatio pois, pitäisi syntyä projektin omistajan vähän niin kuin tarpeesta, niin nyt jos me saataisiin tekoäly tukemaan tämän asian niin kuin muodostumista, kun se on selvästi se laiskuuspiste näin niin kuin hauskasti näkökulmalla, että miksi se jää tekemättä, niin onko se joku asia, että jos siellä olisikin se tekoäly mukana, niin meillä olisikin paranisi se meidän prosessi. Meillä olisi lähtötietoja loppuraportista, jälkiarvioinnista parantaa meidän projektitoimintaa, meidän projektimallia, continuous improvement, tai sitten meidän sitä post-valuation-vaihetta parantaa meidän business-caseä, business-case-mallinnusta, meidän OKR-mallinnusta, meidän tavallaan tavoiteasetantaa, ja auttaisi meitä ikään kuin siinä myös meidän jatkuvassa parantamisessa. Ja, eli tuoda tekoäly itse asiassa tukemaan jatkuvaa parantamista toimintatapoina, mutta tuoda tekoäly tukemaan toki myös yksittäisen projektin tai kehitysohjelman raportointia. Mutta tosiaan tämmöiset tutkimukset vähän ohjaa siihen, että hyvin usein nämä loppu- ja jälkiarvioinnit on semmoinen niin kuin tekemätön paikka. Hyvä juttu. Sitten vielä tekoäly hyödyntää, tai mitä hyödyntää ulkoisessa sisäisessä viestinnässä, ja otin tuolta rakenteellisesti meidän demoprojektissa alkuun tavallaan tietomallipohjan, että no mitä se rakenteellinen tietomalli, niin miten se itse asiassa siellä oleva jo projektisuunnitelma avautuu viestintäsuunnitelmaksi. Ja tämä on kiinnostavaa, eli jälleen kerran viestintä hyvin usein korkealla erilaisissa selvityksissä, että pitäisi viestiä enemmän, pitäisi olla tietyt asiat paremmin ja olla ja näin, mutta sitten ne keinot ja osaaminen ja se ajankäyttö ja resurssi niin on aina toki haaste. Nyt tekoäly voi tukea meitä siitä, että meidän projektisuunnitelmasta me pystytään sitten tuottamaan viestintäsuunnitelman rakennetta. Toki jälleen kerran ihminen tekee sitä viestintää ja sen hyväksyy ja sen niin kuin lopulta laatii, mutta saisi siihen aivan valtavasti niin kuin tukea, nopeuttaa sitä ja voi saada sitä ohjeistusta. Ja jälleen kerran, kun tähän ottaan pohjaksi tuossa alussa puheessa olleessa procedures and guidelines, jos olisi esimerkiksi mainittu ne meidän viestinnän periaatteet erityyppisissä vaativissa projekteissa, erityyppisissä projekteissa, ja me voitaisiin sitä kautta sitten
sitten tuottaa myös hyvinkin helposti sitten sitä viestinnällistä sisältöä. Ja ennen kaikkea monella kielellä. Eli tämähän on se yksi voima, mikä syntyy. Eli jos meillä on projekti, joka menee sinne vaikka kansainväliseen maailmaan tai kaksikieliseen Suomeen, niin me pystytään tuottamaan siitä tänä päivänä hyvinkin helposti sitten viestinnällinen sisältö tarvittuna kielenä. Viestintä tärkeä asia. Jälleen kerran vie meitä varmasti askeleen sitten tässäkin eteenpäin. Hyvä juttu. Tässä tekoälyn ajatuksia. Kiitos kaikille. Puhuimme siis muistutuksena vielä, oli se iso sertifiointi niin kuin näkökulma, mikä siellä voisi olla roadmapilla. Siellä oli puhetta auditoinnin viitekehyksestä, mikä on niin kuin kiinnostava asia tässä. Siellä oli puhetta siitä, että kuinka, mikä on sen salkun ja tietomallin omistajan rooli tässä yhteydessä, kun sitä AI-toimintatapaa tehdään, ja niin, että niissä procedures and guidelines sisällöissä otetaan huomioon, että mikä on se meidän tekoälyyn liittyvä, voidaanko puhua politiikasta, mutta se, että kuitenkin se, että mitkä osat meidän tietomallista on mahdollista niin kuin hyödyntää tähän tekoälyn avustamaan raportointiin, ja sitä kautta sitten parempaa viestintää, päätöksentekoon, jatkuvaan parantamiseen ja näin eteenpäin. Sekä mielenkiintoista generoida erilaisia mittareita, siis indikaattoreita erilaisiin tilanteisiin, jotka voisi toimia myös siinä projektisuunnitelma asettamisvaiheessa, että tukemaan esimerkiksi ohjausryhmän tai omistajan näkökulma, että mitkä ovat mittarit, mitkä olisivat näitä tavoitteita vasten, mitkä tällä projektilla on, huomioiden sen business case-tavoitteet, mitä mittareita meidän tulisi seurata tai indikaattoreita projektipäällikön toimesta tai yleensä projektissa sen kulkiessa. Paljon hyviä asioita. Kiitoksia ja ei muuta kuin antoisia hetkiä tekoälyn jatkohyödyntämisen kanssa. Mahdollisuuksia on paljon. Jotenkin tuntuu, että tämä kaikki on vasta alussa. Kiitos kaikille.